vastaan. Venu, mulla on 40 kiekko, Venulla on 5 euron kiekko. Katsotaan kumpi voittaa. Meikä on ollut armeijassa taas tässä muutaman päivän ja Venu on rennut. Siinä vei vähän metriä, mutta mulla on aika lailla yhtä lähellä koria. Venu johtaa meikään, mulla on plus ykönen ja Venu on nolla. Ja tota... Nyt on musta itse omasta mielestäni Renan paras väärä eessä. Eli iso... Ja on molemmilla puolella, niin jos ei osu siihen, niin se ratkaisee sitä rajusta, tulee heti plussaa. Mutta katsotaan, miten Venu suoriutuu. Venu heitti hyvin. Nyt mulla on ihan täys lelu kädessä. 150 grammanen power driver. Ja tämä menee ihan mihin vaan. Mä kokeilen jotain niitä enkkaa pitkässä näin. Lipet mun kädestä.
Nyt kun ollaan metsässä, niin joudutaan skrämblemään, eli katsotaan palasta paha. Nyt näyttää pahalta, mutta vähän täysiä tuonne taivaalle ja katsotaan. Ottaa vaan kiekon käteen ja heittää.
Joskus miettii liikaa, niin ne ei vie, mutta kun vaan heittää, niin viimeinen väylä. Nyt tossa on vaikee OB, nuo aidat tuolla. Jos sinne sisälle heittää, niin se on saman tien out of bounds. Ja tässä olisi chanssi pelata safea, eikä yrittää sinne aitoja yli. Mut mä yritän aitoja yli. Kuten huomaatte, niin kiekko on selkeästi sisällä. Eli se osui aitaan, vei metrejä, mutta se kuitenkin taisteli tälle puolelle. Mä saan jatkaa tästä näin. Olosuhteihin nähden, niin ihan jees, huuru meni molemmilla, mutta johon kiekko meni hukkaan, mutta joskus käy näin ja huomenna toivotaan parempaa kierrosta.